No niin, terve. Mä tuun tosiaan THL:stä, infektiotautien torjuntayksiköstä, ja puhun tässä nyt iltapäivällä vielä kolmesta eri taudista. Nämä ehkä äkkiseltään voi näyttää vähän, mitä tekemistä näillä on keskenään. Tämä on vähän tällainen niin kuin sekalainen porukka. Yksi on virustauti, yksi on bakteeritauti, yksi on loistauti. Mutta nämä on kuitenkin kaikki sellaisia, jotka voi levitä sellaisissa olosuhteissa, missä paljon ihmisiä asuu ahtaasti samassa paikassa, eli esimerkiksi vastaanottokeskuksessa. Ehkä sellainen teema tässä on havaittavissa. Sidonnaisuudet. Tällä hetkellä mä saan rahaa ainoastaan THL:stä. Aikaisemmin mä oon toiminut lääkärinä HUSilla, muilla julkisilla työnantajilla. Vapaa-aikana sitten on toiminut kehitysyhteistyöhankkeessa ja paperittomien Global Clinicilla ammattiharjoittajana. Mutta puhutaan eka hepatiitti A:sta. Me puhutaan tänään tosiaan ainoastaan A:sta, mutta tähän niin kuin laajempaan kontekstiin sen verran viittaan, että meillä on toki niin kuin muitakin virusten aiheuttamia hepatiitteja. Ne voidaan tälleen karkeasti jakaa sille, että meillä on uloste, suureittia tarttuvia hepatiittiviruksia, jotka aiheuttavat tällaisia akuutteja infektioita, mutta ei aiheuta pitkäaikaista kantajuutta tai kroonista infektioita. Näitä on tämä hepatiitti A, mikä on varmasti monelle tuttu, ja sitten E, hyvin samankaltainen virus, jota esiintyy joissain kehittyvissä maissa. Ja toisaalta meillä on taas niin kuin limakalvokontaktin tai verikontaktin kautta tarttuvia hepatiittiviruksia, eli B ja C, jotka sitten saattaa aiheuttaa myös kroonisia infektioita ja kantajuutta. Sen lisäksi meillä on muita viruksia, niin kuin Epstein-Barr-virus, mononukleosisytomegalovirus, joiden yhteydessä saattaa esiintyä maksatulehduksen oireita, mutta näitä ei ole yleensä pidetty hepatiittiviruksina. Se A-hepatiittivirus tosiaan, jos eka käydään ihan läpi, mikä se on näin niin kuin viruksiaan, se tarttuu ulostesuureittia, eli niin kuin ulosteiden kontaminoimien elintarvikkeiden välityksellä tai sitten taas niin kuin hyvin läheisessä kontaktissa. Periaatteessa myös niin kuin verivälitteinen tartunta on mahdollinen, ja näitä epidemioita on joskus nähty esimerkiksi suonensisäisten huumeiden käyttäjillä, jotka käyttää samoja neuloja, mutta tämä on nyt kohtuu harvinaista kuitenkin. Tämä virus on silleen vähän hankala, että jos sitä joutuu jonnekin niin kuin pinnoille, se saattaa säilyä siellä pitkän aikaa, ja myös se niin sanottu infektiivinen annos on aika pieni, eli sun ei tarvitse hirveästi saada sitä virusta sun elimistöön, jotta sä voisit saada sen taudin. Siitä kun se virus tulee elimistöön, siinä kestää muutamia viikkoja ennen kuin se tauti puhkee. Se voi olla 2 viikkoa, mutta yleensä se on noin kuukausi. Ja niitä hepatiitin oireita on, voi olla lievää kuumetta tai lämpöilyä, huonoa oloa, ruokahaluttomuutta. Mutta sitten se, mikä kaikkein eniten niin kuin saattaa näkyä päälle päin, on se keltaisuus eli ikterus, joka on monien maksasairauksien oire, johtuu sitä, että bilirubiinia kertyy elimistöön, kun maksa ei pysty poistamaan sitä. Ja se aiheuttaa ihon keltaisuutta, ja se voi olla niin kuin helpompi havaita vielä noista niin kuin silmän valkuaisista, jos se on lievää. Maksaentsyymit sitten kanssa nousee, ja se on niin kuin tämän niin kuin spesifin hepatiittilabradiagnostiikan ohella semmoinen niin kuin hyödyllinen asia, mistä se voi bongata. Jos katsotaan, miten tämä infektio kehittyy ajan kuluessa, se itämisaika on tosiaan niin kuin 2 noin 6 viikkoon, minkä jälkeen sitten tulee ne oireet. Ja yleensä siihen aikaan, kun ihmisellä on jotain oireita, joko keltaisuutta tai sitten jotain näitä vähän niin kuin epäspesifisempiä oireita, niin silloin käytännössä yleensä on, ne maksaentsyymit on jo niin kuin selvästi koholla. Ja myös tämä IgM-luokan vasta-aine, mistä tämä voidaan sitten tämä tauti diagnosoida, niin sekin yleensä on silloin jo todettavissa, kun ihmisillä niitä oireita on. Ja ajan myötä nämä IgM-vasta-aineet sitten vähenee, ja pitkäkestoista immuniteettia osoittava IgG sitten nousee tilalle. Tautihan antaa siis, kun sen on kerran sairastanut, niin se antaa elinikäisen immuniteetin.
se diagnoosi tehdään niistä IgM-vasta-aineista. Meillähän on olemassa muitakin vasta-ainetestejä labroissa. On nämä IgG-vasta-aineet, ja sitten joissain paikoissa on edelleen käytössä tämmöinen, joka mittaa sekä niitä IgM- että IgG-vasta-aineita tavallaan niin kuin yhtenä klimppinä. Mutta tavallaan nämä testit kertoo ainoastaan siitä, että sulla on niin kuin aikaisemmin sairastettu tauti tai saatu rokotus, eli se kertoo olemassa olevasta immuniteetista. Sitten jos tulee epidemioita ja niitä halutaan tarkemmin selvittää, tutkia niitä tai niitä viruskantoja ja miettiä, että onko näillä tapauksilla yhteyttä toisiinsa ja niin edelleen, silloin voidaan niin kuin tehdä THL-labrasta asiaa tarkempia erikoistutkimuksia. Noista toinen ja kolmas bullet pointti nyt on käytykin, mutta niin hepatiittiaan kohdalla aina hyvä todeta se, että näitä oireita tulee enimmäkseen niin kuin isommille lapsille ja aikuisille, eikä aikuisista ihan kaikille, ehkä noin 70% aikuista saa oireita. Pikkulapsilla tämä infektio on hyvin usein niin kuin oireeton tai sitten ihan lievä oireinen, mutta lapset kuitenkin voi hyvin tehokkaasti niin kuin levittää ja tartuttaa sitä virusta. Tämä on hyvä pitää mielessä. Me ei tähän kuvaan mä en mene sen tarkemmin. Niin tosiaan tuli vaan todettu, että epidemiatapauksissa näitä viruksia tyypitetään tarkemmin THL-labrassa ja silloin voidaan niin kuin nähdä, että mihin kohtaan se virus asettuu tätä hepatiitti A-virusten sukupuuta. Suomessa meillä on nyt viime vuosina on todettu 3 eri taasin genotyypin aiheuttamia tauteja. Tämä tauti on ihan äärettömän yleinen maailmassa. Niitä tapauksia niin kuin rekisteröidään 1,5 miljoonaa tapausta vuodessa, mutta monissa maissa tämä on sellainen tauti, minkä lapset usein sairastaa silloin pienenä ja usein niin kuin tietämättä. Maailmanlaajuisesti se yleisin tapa saada tämä virus on ihmisen ulosteilla saastunut juomavesi. Tätähän nähdään sitten kyllä myös rokottamattomilla matkailijoilla, ja matkailijoillakin niin kuin vesi on usein se, mistä se virus ajatellaan, että tulee, tai sitten jos sillä likaisella vedellä on pesty jotain vihanneksia tai salaatteja, tai jos siitä on tehty jääkuutioita siitä vedestä, niin silloin se voi tarttua sitä kautta. Osterit on niin kuin yksi tämmöinen oikein kunnon riskielintarvike, koska siis se osteri, niin kuin eläinhän siis toimii silleen, että se filtteröi sitä vettä, ja se, niin kuin sillä tavalla syö, että se kelaa itsensä läpi mahdottoman määrän sitä jotain merivettä, ja jos siinä vedessä on hepatiitti A-virusta, niin se kertyy sinne osteriin, ja jos sen sitten huonosti kypsennettynä sitten pistää poskensa, niin se voi tartuttaa. Nähdään, että niin kuin tämä hepatiitti A-viruksen esiintyminen on kaikkein runsaita Etelä-Aasiassa ja sitten Saharan eteläpuolessa Afrikassa. Suomessakin tämä on aikaisemmin ollut aika yleinen, ja niin kuin nykyäänkin elossa olevista ihmisistä, ne jotka on syntynyt ennen 50-lukua, on saattanut ihan hyvin sairastaa tämän taudin, joka tunnettiin silloin aikaisemmin tarttuva keltatauti nimellä Suomessa. Se on kuitenkin 60-70-luvun jälkeen se on vähentynyt kovasti, minkä jälkeen on nähty sitten enemmän tällaisia niin kuin, yksittäisiä tapauksia, esimerkiksi matkailijoilla ja sitten muutamia tämmöisiä vähän isompia epidemioita. 90-luvulla oli yksi tällainen kunnon piikki IV-huumeiden käyttäjien keskuudessa, samoin sitten 2000-luvun alussa. Ja nämä tavallaan niin kuin tämä tauti, mikä tarttui ensin näiden huumeiden ja neulojen välityksellä, niin levisi sitten myös näiden käyttäjien sitten lähipiiriin. Tuossa on meidän tartuntatautirekisterin luvut nyt sitten viimeisten muutamien vuosien aikana. Nyt viime vuosinahan tästä on taas niin kuin uutisoitu, että hepatiitti A-virusta on todettu pakastemarjoista, joita on tuotu ulkomailla, sen takia niitä marjoja on suositeltu kuumennettavaksi. Selkeimmät epidemiat oli pari vuotta sitten. Niin kuin nähdään, niin viime vuonnakin noita tapauksia on ollut aika paljon. Mitään sellaista niin kuin ihan yhtä selkeää yksittäistä syytä siihen ei välttämättä ole. On niin kuin mietitty, että kuitenkin tiedetään, että niitä saattaa näissä pakastemarjoissa esiintyä. Nykyään ihmiset tykkää syödä paljon kaikenlaisia smoothieja ja muita, mihin näitä tulee, eikä niitä välttämättä kuumenneta, niin ehkä tämä saattaa selittää jonkun verran näitä tautitapauksia.
turvapaikanhakijoillakin on pari yksittäistä tapausta todettu. Mutta rokote on tosiaan olemassa. Ja käydään nopeasti läpi, että keille se Suomessa kuuluu tai ketkä se voi hankkia. Hepatiitti A-rokote kuuluu kansalliseen rokotusohjelmaan silloin, kun ihminen kuuluu muutamaan tällaiseen riskiryhmään. Ne on just ruiskuhuumeiden käyttäjät ja heidän läheisensä sitä syystä, mikä äsken näytettiin. Mutta sitten myös vähän niin kuin marginaalisempi joukko, ei tavallaan niin kuin perinnöllistä hemofiliaa sairastavat henkilöt, jotka sen tautinsa vuoksi saa tällaisia verituotteita säännöllisesti. Jos meillä tulisi epidemiatilanne, niin kunnan velvollisuus olisi järjestää rokotteet niille, jotka niissä epidemioissa on altistunut virukselle. Puhutaan kohta vielä vähän lisää niistä epidemioiden selvittämisestä. Tätä rokotetta suositellaan kyllä myös sitten muillekin ihmisille, joilla tämä virus saattaisi aiheuttaa hankalamman taudin. Näitä on niin kuin mitä tahansa kroonista maksasairautta sairastavat henkilöt ja muiden hepatiittivirusten krooniset kantajat. Nämä henkilöt joutuu kuitenkin sen rokotteen hankkimaan itse, mutta jos on omalla vastaanotolla käy tällaisia ihmisiä, niin kannattaa asiasta kyllä keskustella. Työnantaja korvaa hepatiitti A-rokotukset joissain tapauksissa, jos työntekijä matkustaa maahan, missä hepatiitti A-riski on ihan ilmeinen. Vastaanottokeskusten työntekijöillä tätä on suositeltu nimenomaan silloin, kun kyseessä on tällainen niin kuin vakityöntekijä, joka on pitkäaikaisesti siellä useita tunteja päivässä töissä, joissain tapauksissa sitten muillekin. Matkailijat on yksi rokotteen iso kohderyhmä, ja ollaan suositeltu myös, että jos henkilö majoittaa kotiinsa pakolaislapsia, turvapaikanhakijan lapsia, jotka on tosiaan näitä pieniä ja mahdollisesti sitä tautia oireettominakin levittäviä lapsia, niin silloin kanssa rokotetta suositeltaisiin. Puhutaan vähän sitten hepatiitti A-epidemioissa toimimisesta sitten, mutta muistutuksena vielä tämä sana, mikä tänään aikaisemmin esimerkiksi Hannan slaideissa jo vilahtikin, yleisvaarallinen tartuntatauti. Hepatiitti A kuuluu myös näihin tartuntatautilain määrittelemään yleisvaarallisiin tauteihin, ja se nyt siis se tarkoittaa vain, että toisaalta tämä taudin selvitys ja hoito on potilaalle ilmaista, ja toisaalta se voi olla pakollista, eli tavallaan niin kuin viranomaisilla on valtuudet niin kuin näiden tautien leviämisen ehkäisemiseksi, niin voidaan terveystarkastuksia ja hoitoa voidaan järjestää jopa niin ihmisen tahdosta riippumatta. Toki taas niin kuin pakkotilanteet nyt on aika harvinaisia. Sen lisäksi voidaan tuotteita tai henkilöitä voidaan määrätä karanteeniin. Henkilö voidaan määrätä olemaan pois työstään, jos se työ on luonteeltaan sellainen, että siinä on riski tämän taudin leviämiselle. Ja sen hoitavan lääkärin tai hoitavan hammaslääkärin täytyy tehdä tartuntatauti-ilmoitus THL. Mutta sitten kun tällainen hepatiitti A-tapaus nyt tulee ilmi jossain, siinä on muutama juttu, mitä pitää tehdä. Se tartunnan lähde on tärkeä selvittää, koska halutaan niin kun toki tietää, mistä henkilö on saanut sen, ja onko se joku sellainen lähde, jolle voidaan tehdä jotain, että se leviää sitten laajemmin väestöön. Ei sen takia niin kun kysytään siinä inkubaatioaikana, onko ollut matkailua riskimaihin, onko syönyt jotain taasia ostereita tai vastaavia, tai onko muilla läheisillä ihmisillä ollut hepatiittiin sopivia oireita. Nämä taudille altistuneet kartoitetaan siitä seuraavassa slaidissa vähän enemmän, ja toki sitten niin kuin pyritään noudattamaan mahdollisimman hyvää käsihygieniaa, jotta tämä tauti ei leviä. Ne, jotka on havaittu altistuneiksi, rokotetaan joissain erityistapauksissa, lähinnä näiden niin kuin kroonisten maksasairauden kanssa annetaan myös hepatiitti A-immunoglobuliinia sen suojan parantamiseksi, ja sitten jos on tietynlainen työ, eli työskentelee elintarvikkeiden kanssa tai alle kouluikäisten lasten hoitotehtävissä tai vanhusten hoitotehtävissä, niin silloin ei saa mennä työpaikalle ennen kuin se tartuttavuusaika on loppu. Eli käytännössä siis yksi viikko sen kieltaisuuden ilmenemisestä tai kaksi viikkoa niin kuin muiden oireiden ilmenemisestä. Lasta ei laiteta hepatiittiaan kanssa päiväkotiin eikä kouluun.
Mut ketkä sitten on näitä altistuneita, jos joku lähipiirissä on tätä tautia mahdollisesti tartuttanut? Altistuneena pidetään sellaisia henkilöitä, joilla ei ole immuniteettia, eli siis he ei ole sairastanut hepatiittiaata aikaisemmin tai he ei ole saanut rokotetta, ja heillä on ollut tämän indeksipotilaan kanssa. He joko asuu samassa taloudessa, käytännössä käyttää samaa vessaa, tai sitten on tällainen niin kuin läheinen hoitokontakti, missä on mahdollista tapahtua tällainen uloste kontaminaatio, kuten vaipanvaihto tai vessahommissa avustaminen, tai sitten on ollut seksikontakti. Tai sitten jos tiedetään, että on selvästi joku saastunut ruoka tai juoma, ja sitten useampi ihminen on siitä syönyt tai juonut. Ja meillä on olemassa tällainen toimintaohje hepatiitti A-tapauksien varalta. Tämä löytyy THL-nettisivulta, ja mä en käy tätä tässä tänne tarkemmin. Lähinnä tiedoksi, että tällainen on olemassa. Käytännössä näissä altistustilanteissa, jos tämä tapahtuu esimerkiksi päiväkodissa, missä on näitä nuoria lajitovereita, jotka voi tätä niin kuin tautia helposti levittää, niin siellä rokotetaan kaikki ne ryhmän lapset, sen lisäksi heidän perheenjäsenensä ja sitten henkilökunta. Muissa tapauksissa tämä on sitten vähän niin kuin tapauskohtaista, ja THL saa aina konsultoida näistä asioista. Käytännössä sairaalassa ne huonetoverit pyritään suojaamaan rokotteella plus mahdollisesti immunoglobuliinilla, jos on näitä riskitekijöitä. Sen sijaan niin kuin henkilökunnalla, jos noudatetaan normaalia hyvää käsihygieniaa, niin se riski on kyllä aika pieni. Ja henkilökuntaa ei välttämättä tarvii suojata. Sairaalainfektioiden ehkäisemiseksi ihan nämä tavanomaiset varotoimet, mitä pitäisi muutenkin sairaalassa noudattaa, yleensä riittää. Jos on ihan pieni lapsi tai sitten jos on esimerkiksi niin kuin pidätyskyytön aikuinen ihminen, niin noudatetaan kosketusvarotoimia. Mutta jos sitten havaitaan joku niin kuin isompi epidemia, niin toki silloin niin kuin harkitaan sitä rokottamista sitten laajemminkin. Vielä muistutuksena yleisvaarallinen tartuntatauti, eli lääkärin pitää tehdä tartuntatauti-ilmoitus. Ja toisaalta sitten potilaalle tutkimus ja hoito on ilmaista. Sitten toinen, mikä saattaa joskus ehkä unohtuukin, niin jos epäillään, että joku elintarvike on aiheuttanut tämän epidemian, silloin tehtäisiin niin kuin lisäksi tällainen rymy-ilmoitus tähän THL ja Eviran yhteiseen systeemiin, sitten, että voidaan sitäkin puolta lähteä sitten kartoittaa tarkemmin. Mutta tulisiko, ennen kuin mennään muihin tauteihin, niin tuleeko hepatiittiasioista kysymyksiä tai kommentteja? Tämmöinen vähän teoreettinen kysymys. Voiko marjan poiminnan ymmärtää elintarviketyöksi? Meillä on valtavasti kaakkois-aasialaisia marjanpoimijoita. Toi on hyvä kysymys. Mulla ei ole tiedossa niin kuin mitään ennakkotapausta tai sellaista, että olisi määritelty. Tietysti niin kuin tämä kysymys oikeastaan pitäisi melkein niin kuin osoittaa elintarvikeviranomaiselle. Mä en osaa sanoa, että esimerkiksi kuumennetaanko niitä marjoja sen jälkeen, kun ne on poimittu, mikä se tavallaan se prosessi on. Mä en osaa tuohon valitettavasti vastata, ellei jollain muulla ole näkemystä asiasta. Me voitaisiin selvittää tätä ja laittaa teille tiedoksi kaikille osallistujille jälkeenpäin. Joo. Okei, mutta kysymyksille on toivottavasti vähän aikaa vielä lopussakin. Mennään muuten eteenpäin sitten meningokokkitauteihin. Taas nopeasti vähän perusasiaa. Me puhutaan siis gram-negatiivisen bakteerin aiheuttamista taudeista. Nämä meningokokit on tosiaan niin kuin ainoastaan ihmisillä esiintyviä bakteereja. Ne jaetaan sitten vähän tarkemmin vielä ryhmiin sen perusteella, mikä näiden tällaisen kapselin polysakkaridikoostumus on. Tällä on merkitystä käytännössä rokottamisen kannalta esimerkiksi. Tämä tauti tarttuu ihmisestä toiseen pisaratartuntana, eli tällaisen sylkikontaktin kautta, mutta tätä vähän mutkistaa se, että me tiedetään, että tätä tautia esiintyy kyllä niin kuin suht laajasti myös ihan oireettomilla ihmisillä nielussa. Eri niin kuin tutkimusten mukaan noin 10%. Ja näistä ihmisistä
tosi pieni osa, ihan selvästi alle prosentti, niin saa koskaan mitään tautia tästä. Näin yleensä se nielukanta just kestää muutamia kuukausia ja sen jälkeen sitten se bakteeri poistuu sieltä sitten omia aikojaan. Mutta joskus näitä tauteja tulee, jotkut näistä kannoista saattaa olla vähän ärhäkämpiä kuin toiset ja silloin nämä taudin kuvat voi olla aika hankaliakin. Puhutaan niistä taudinkuvista kohta vielä vähän lisää epidemiologiasta sen verran, että tätä tautia esiintyy kaikkialla maailmassa. Tällaisia oikein isoja epidemioita on säännöllisesti nähty Afrikassa tällaisella niin sanotulla meningiittivyöhykkeellä. Tämäkin kuva on itse asiassa tänään ollut jo täällä Valkokankaalla. Se on matkailijan terveysoppaasta ja se näyttää kaikkein suurimman riskin maat, missä tätä tautia voi saada. Se näiden eri niin kuin meningokokkityyppien se tämä kansainvälinen levinneisyys vaihtelee aika paljonkin. Esimerkiksi täällä niin kuin meningiittivyöhykkeellä Afrikassa kaikkein yleisin meningokokkityyppi on se A, mitä taas meillä ei Suomessa nähdä ollenkaan, tai ole ainakaan viime vuosina nähty. Tässä on suomalaisten tapausten määrät. Ei tartuntatautirekisteriin on ilmoitettu tämmöisen niin kuin toisella meningokokki-aivokalvotuehdukset, tai sitten meningokokkisepsikset, ei tilanteet, missä meningokokkia on löydetty joko potilaan aivoselkäydin nesteestä tai sitten verestä kasvamasta. Näitä on ollut muutamaa kymmentä vuodessa, parikymmentä nyt esimerkiksi oli viime vuonna. Ja tuossa on viime vuoden osalta tämä, miten nämä eri nämä serotyypit sitten vaihtelevat. Suomessa kaikkein yleisin meningokokki on ollut tämä B-ryhmän meningokokki, samoin muuallakin Euroopassa tämä tilanne on aika samankaltainen ainakin Länsi-Euroopassa. Ja se on niin kuin silleen vähän ikävää, että B-ryhmää vastaan meillä ei ole vielä Suomessa käytössä rokotetta, mutta puhutaan rokotteistakin vielä vähän enemmän. Noista taudista ehkä sen verran voi sanoa, että me nähdään niin kuin, siis, kyllä kaiken ikäisillä, mutta tämmöiset ihan selvät piikit on toisaalta niin kuin ihan pikkulapsissa ja sitten toisaalta nuorissa aikuisissa. Minkälaisia nämä meningokokkitaudit sitten on? No, ne on ikäviä, mutta puhutaan vielä vähän tarkemminkin. Eli ensimmäinen näistä kahdesta niin kuin yleisimmästä taudinkuvasta on tämä meningokokin aiheuttama aivokalvon tulehdus. Se on Suomessa muistaakseni toisiksi yleisin bakteeri, joka aiheuttaa niin kuin bakteeriaivokalvon tulehdusta, mutta se on siinä mielessä merkittävä, että tämä on kaikkein niin kuin näistä kaikista bakteerimeningiitin aiheuttajista, tämä meningokokki on kaikkein hanakin aiheuttamaan epidemioita ja tosiaan myös koskettaa paljon näitä nuoria aikuisia. Se itämisaika on aika lyhyt, se voi olla reilu viikkokin, mutta se on yleensä noin kolme vuorokautta, minkä jälkeen ne oireet saattaa lähteä kehittyä aika nopeasti. Kuume toki voi olla, mutta sitten niin kun on erilaisia taas aivokalvon ärsytyksen oireita, niskajäykkyys, päänsärky, valonarkuus silmissä, tajunnan tason lasku, mahdollisesti sitten neurologiset oireet, pahoinvointi, oksentelu, kouristelu ja sitten yksi tällainen iho-oire, mitä nähdään varsinkin näiden meningokokkisepsisten yhteydessä, mutta nähdään myös näissä meningiiteissä, niin on tällainen petekkiä, tai tällainen punapilkkunen ihottuma, jota voi kokeilla jollain läpinäkyvällä esineellä painaa, ja sitä ei saa tavallaan painettua pois, koska siinä on sellainen niin kuin pieni verenpurkaama siinä ihossa, siinä kohtaa, missä ihottuma on. Meningokokkisepsis eli tilanne, missä meningokokki kasvaa veressä, ja sitten lisäksi meillä on tällaiset yleistyneet immuunireaktion löydökset, ei toisaalta niin kuin joko kuumetta tai sitten niin kuin selvästi alilämpöä, tihentynyt syke, tihentynyt hengitys ja valkosolujen määrä lisääntynyt veressä. Nämä on osittain silleen niin kuin päällekkäisiä sen aivokalvon tuehduksen kanssa, eli samanlaisia oireita voi ja esiintyykin molemmilla tai molemmissa taudeissa, mutta tässä sitten niin kuin vielä potilaat on selvästi huonokuntoisempia ja myös kuolleisuus on paljon isompi. Näihin meningiittiin sairastuneista, kunhan hoidetaan vaan oikein, niin pari prosenttia nykyään kuolee, mutta tässä se kuolleisuus voi olla 10%.
kuukautinen tauti täytyy ensin todeta ihan niin kuin niiden kliinisten oireiden perusteella, mutta sitten tavallaan kun niin kuin lähdetään tarkemmin hakemaan sitä aiheuttaja bakteeria, niin se voidaan havaita periviljelyistä tai sitten tosiaan se aivosyökäydinnesteen bakteeriviljelyistä, joista myös sitten, kun se näyte kerran otetaan, niin kannattaa katsoa myös ne aivosyökäydinnesteen solut, sokeri ja proteiini, koska näissä niin kun on tämmöisiä tyypillisiä löydöksiä, sokeri laskee, proteiini nousee ja niin edelleen, millä voidaan vähän niin kun erotella sitten, että onko kyse bakteerin vai viruksen aiheuttamasta tulehduksesta. Verenkuvassa tosiaan nähdään leukosytoosi ja tulehdusarvot on koholla. PCR-tutkimus on myös olemassa, mutta ei ole niin kuin laajassa tai niin kuin merkittävässä kliinisessä käytössä, mutta sellainenkin voidaan sitten verestä tai likvorista tehdä. Silloin kun tällainen bakteerin aiheuttama aivokalvon tulehdus todetaan tai jos sellaista epäillään, se toki niin kuin aiheutetaan, hoitoa aloitetaan aika pienellä tai herkällä liipasin sormella myös näissä epäilyissä, niin se ensi vaihe antibioottihoito on yleensä hyvin laajakirjoinen, eli luetaan keftriaksonia ja vankomyysiini on tämmöinen tyypillinen antibioottivalinta, mitä näissä käytetään. Jos on jotain syytä epäillä, että saattaisi olla listeria, niin kuin yksi mahdollinen aiheuttaja ja käytännössä, jos potilas on iäkäs tai alkoholisti tai muita listeria- ja infektioriskitekijöitä, niin voidaan lisäksi laittaa ampisiliini sinne mukaan kattamaan sitä bakteeria vielä vähän paremmin. Sitten sitä mukaan, kun saadaan näitä viljelyvastauksia, niin voidaan sitten suunnata antibioottihoitoa vähän tarkemmin. Meningokokki on Suomessa yleensä herkkä ihan tavalliselle penisiliinille. Siitä nyt ehkä kannattaa mainita tässä, että penisiliini toisin kuin esimerkiksi keftriaksoni tai sitten ciprofloxacini, niin se ei poista sitä bakteeria sitä nielusta. Eli jos se tartunta on saatu sitä kautta, niin se nielukantajuus saattaa edelleen olla siellä, vaikka tämä tauti olisi hoidettukin. Siis voidaan tarvita erilaisia tukihoitoja, koska potilaat usein on huonossa kunnossa. Kun se antibiootti aloitetaan, niin katsotaan, että noin vuorokauden kuluttua siitä, niin tämä bakteeri on siinä määrin kuollut sitä, että potilas ei enää tartuta, mutta siihen asti noudattaa niin pisara eristysvarotoimia. Sitten taas kun meillä on tämmöinen tapaus, meningokokki, meningit tai sepsis todetaan jollain ihmisellä, niin tässäkin täytyy sit määrittää ne, ketkä siellä taudille on altistuneet ja sitten vähän miettiä, mitä heidän kanssa tehdään. Altistuneina on pidetty sellaisia ihmisiä, joilla on ennen oireiden alkamista edeltäneen viikon aikana, niin on asunut samassa taloudessa, on seurustelukumppani tai on niin kuin muuten altistunut potilaan suunielu eritteille esimerkiksi suutelemisen kautta. Tai sitten niin kuin päiväkotiryhmää on yleensä pidetty sitten kanssa altistuneena, samoin armeijan joukkoyksikköä. Mutta tämä meningokokki ei kuitenkaan niin kuin älyttömän helposti kuitenkaan tartu, että nämä esimerkiksi jos koululaisella todetaan meningokokkitauti, niin se ei ole automaattisesti silleen niin, että koko luokka välttämättä pitäisi suojata, vaan silloin voidaan vähän niin kuin tapauskohtaisesti miettiä, että ehkä ne kaikkein lähimmät kaverit, joiden kanssa on eniten ollut tekemisissä tai jotain vastaavaa. Se ei ole samalla tavalla niin kuin niin kuin äärimmäisen herkästi leviävä tauti kuin nyt vaikka joku vesirokko tai tuhkarokko voisi olla. Terveydenhuoltohenkilökunnan tästä suojauksesta joskus kysytään. Sitä ei välttämättä yleensä aina tarvii ollenkaan. Terveydenhuoltohenkilökuntaa suositellaan suojaamaan ainoastaan silloin, jos on ihan selvä tällainen niin kuin altistuminen sille potilaan syljelle, eli käytännössä on antanut suusta suuhun tekohengitystä tai on suorittanut intubaation, se nyt lasketaan vielä, tai sitten on esimerkiksi imennyt potilaan hengitysteistä limaa imulla, niin siinä katsotaan, että se voi sen verran roiskua, että silloin on hyvä tämä profylaksi lääkitys antaa. Mä hyppäsin siinä jo vähän
vähän eteenpäin siihen, että mitä näille altistuneille tehdään, mutta siis tosiaan nämä, jotka määritellään altistuneiksi meningokokille, heitä ei tarvitse mitään testata, ei oteta mitään nieluviljelyitä tai mitään. Kerrotaan vaan, että tällainen altistus on tapahtunut. Varmuuden vuoksi tällaisen taudin oireet on, jos sulle sattuisi tulemaan, niin sitten annetaan tämä hoito. Se estolääkitys, mitä käytetään, on usein ciprofloxacini. Vaihtoehtoja on sitten esimerkiksi atrazomycini, rifampisiini tai sitten kans kerta-annos keftriaksonia voidaan antaa lihaksen sisään. Tämä annetaan mahdollisimman pian heti vaan, kun tämä meningokokkialtistus on tiedossa, mutta se kannattaa antaa vielä 4 viikonkin kuluttua, jos tämä ei ole jostain syystä aikaisemmin annettu. Ja kun näitä labratestejä sitten tehdään, se käytännössä aika nopeasti varmistuu se meningokokkiryhmä, mikä on kyseessä, ja jos se on näistä, mihin meidän sattuu olemaan rokote olemassa, niin silloin annetaan se rokotus kaikille niille, joille annettaisiin lääkitys myös. Terveydenhuoltohenkilökunnalla on katsottu, että sitä rokotusta ei välttämättä tarvitse. Tällaisena varsinaisena meningokokkiepidemiana, siihen on tämmöiset tietyt kriteerit olemassa, milloin me ruvetaan puhumaan sitten ihan epidemiaksi asti. Siinä pitää olla käytännössä niin kuin tietty määrä tämmöisiä tapauksia samalla alueella tai samassa yhteydessä, niin kuin yhteisössä, minkä välille ei voida löytää tällaista niin kuin selvää, että okei, tämä olisi tartuttanut tuon ja tämä olisi tartuttanut tuon. Ei sellaisia sekundaaritapauksia ei lasketa, kun näitä epidemioita määritellään. Meillä ei Suomessa ole tällaista isompaa meningokokkiepidemiaa. Meillä ei ole ollut 70-luvun jälkeen. 70-luvulla oli tämmöinen, mä en ollut silloin syntynyt, silloin oli tällainen epidemia, missä sairastui niin kuin 1000 ihmistä ja muutamia kymmeniä kuoli. Se oli A-ryhmän meningokokin aiheuttama silloin. Ja sitten 90-luvulla oli tällainen vähän pienempi epidemia, missä sairastui vähän 20 ihmistä. Aika iso osa oli silloin varusmiehiä. Ja silloin oli B-ryhmän meningokokki kyseessä. Mutta muuten nämä tapaukset, meningokokkitapaukset, mitä me ollaan Suomessa nähty, niin ne on lähes pelkästään yksittäisiä. Näihin toki niin kun osataan, niin kun näitä altistuneita niin kun osataan nykyään hyvin herkästi, niin kun tajutaan, että täytyy antaa se estolääkitys ja muu. Ehkä sekin on vähän sitten vaikuttanut tähän. Mutta jos tällainen epidemia niin todetaan, sitten täytyy niin kuin THL mielellään konsultoiden ja paikallista infektiolääkäriä konsultoiden, niin täytyy vähän niin kuin tapauskohtaisesti miettiä sitten, että miten iso porukka nyt täytyy antaa se estolääkitys ja mikä porukka täytyy rokottaa. Mä näytän kohta yhden tällaisen tuoreen esimerkin siitä, mitä Italiassa on tehty nyt viime kuukausina, kun siellä on tällainen epidemia riihunut. Mut silloin, jos ihan oikeasti tämmöinen kunnon epidemia on, niin silloin niin kun otetaan sellainen joku tavallaan pienen järkevän kokoinen yksikkö, kuten esimerkiksi koulu, missä on esiintynyt, tai joku kaupunginosa tai jopa kaupunki, niin kun, tavallaan niin kun pienin sellainen ryhmä, joka sulkee sisäänsä kaikki ne tapaukset, mitkä on silloin huomattu, ja sitten niin kun siinä sit mietitään, että mitkä ikäryhmät tarvii rokottaa ja niin edelleen. Noista rokotteista sen verran, että meillä on käytössä Suomenkin markkinoilla erilaisia. Tämä vanha polysakkaridirokote, joka suojaa tosiaan näitä 4 meningokokkityyppiä vastaan, mutta ei sitä B-tyyppiä vastaan, se on tällä hetkellä käytössä Suomessa enää varusmiehillä, mutta heillä se kuuluu siihen niihin rokotteisiin, mitkä Intissä annetaan. Meillä on sitten 2 kappaletta markkinoilla tällaista nelivalenttista konjugaattirokotetta, missä siis tämä bakteerin polysakkaridi on yhdistetty proteiiniin. Nämä on pikkusen immunogeenisempia ja ajatellaan, että niistä tulee niin kuin parempi vaste ja parempi immunologinen muisti kuin tästä pelkästä polysakkaridirokotteesta. Mutta ne on hieman kalliimpia kuin tämä polysakkaridirokote. Sitten meillä on yksi tällainen monovalenttinen, ainoastaan C-ryhmää vastaan suojaava konjugaattirokote myös olemassa. Sen niin kuin erityisominaisuus on ehkä lähinnä se, että se voi antaa myös pienille niin lapsille 2 kuukaudesta alkaen. Noista muista nämä muut on sitten niin kuin lisensoitu ainoastaan yli 1- tai 2-vuotiaille. B-ryhmä on se mitä Suomessakin esiintyy tällä hetkellä kaikkein eniten, ja
monissa Euroopan maissa esiintyy eniten, ja siihen sitä rokotetta on ollut aika vaikea kehittää. Siinä on ollut tosiaan erilaisia teknisiä ongelmia sen kanssa, koska se B-ryhmä, se kapseipolysakkaridi, on sellainen aika huonosti immunogeeninen ja toisaalta sellainen, joka muistuttaa ihmisen elimistön omia rakenteita. Mutta tällä hetkellä meillä on olemassa kaksi B-ryhmän rokotetta kahdella eri firmalla. Näistä toinen on saanut myyntiluvan jo Euroopassa, mutta sitä ei ole Suomessa vielä käytössä. Se on käytössä esimerkiksi Isossa-Britanniassa. Mutta tällä hetkellä ei vielä tarkkaan tiedetä, milloin se voisi olla mahdollisesti tulossa Suomeen. Iso-Britannia otti sen myös kansalliseen rokotusohjelmaan viime syksynä. Eli siellä kaikki lapset saa sen rokotteen. Noita konjugaattirokotteita, usein tätä monovalenttista CE-rokotetta, niin sitäkin esiintyy joidenkin Euroopan maiden rokotusohjelmissa. Matkailijat on yksi rokotteiden kohderyhmä, ja siinä tämä monen kertaan nähty kuva Afrikan meningiittivyöhykkeestä kannattaa harkita. Ja yksi tällainen spesiaalitapaus on tosiaan se, jos on menossa Kaabaan suutelemaan mustaa kiveä Saudi-Arabian pyhiinvaellusmatkalle, niin silloin Saudi-Arabia vaatii sen rokotustodistuksen, että sellainen nelivalenttinen rokotus on annettu. Katsotaan. Mä käyn tämän läpi nyt aika nopeasti, niin ehditään vielä sinne syyhyasioihin, mutta niin nopeasti näytän pari slaidia siitä. Italiassa on nyt ollut viime kuukausina tällainen C-ryhmän meningokokin aiheuttama epidemia, mikä on aiheuttanut siellä sepsiksiä ja aivokalvon tulehduksia. Ja tämä nyt ehkä tämmöisenä tuoreena esimerkkinä siitä, miten näitä epidemioita hoidetaan. Tämä epidemia-alue on Toskanassa. Sitä on ollut esimerkiksi Firenzen lähellä liikkeellä sitä tautia. Ja siellä Toskanan alueella tämä C-ryhmän meningokokkirokote on ollut rokotusohjelmassa jo vuodesta 2005. Ja 2012 se otettiin käyttöön koko Italiassa, siinä kansallisessa rokotusohjelmassa. Ja tosiaan sen jälkeen, kun se oli otettu käyttöön alun perin, se tapausten määrä laskikin jonkun verran, mutta nyt tosiaan viime vuonna ja tänä vuonna niin näitä meningokokkitapauksia on tullut siellä tietoon paljon enemmän, ja sitä syytä ei ihan tarkkaan tiedetä. Niitä tapauksia nyt viimeksi, kun tarkistin, niin oli 43 kappaletta. Suurin osa on ollut tällaisia nuoria aikuisia. Ja suurin osa ei ole saanut tätä rokotetta. Mutta se, mitä siellä ruvettiin sitten tekemään, kun ne tavallaan havahtui tähän, että meillähän on tämä epidemia käsissä, niin sitä nelivalenttista rokotetta alettiin ensin tarjoamaan tälle 11-19-vuotiaiden ikäryhmälle. Ja ihan tälleen niin kuin aktiivisesti, että lähetettiin postissa kutsuja, että tulee samaan rokote sinne ja sinne. Ja sitä myös tarjottiin sitten vähän vanhemmille, mutta vähän vähemmän aktiivisesti markkinoiden. Ja sitten kun nyt vuoden alussa todettiin, että tässä rokottamisesta huolimatta tämä epidemia ei ole vielä kääntynyt laskuun, niin se rokotteen maantieteellinen alue laajennettiin koskemaan nyt koko Toskanaa, ja sitä on tarjottu sitten myös vanhemmille ikäryhmille. He on myös päivittänyt ohjeitaan siitä, että tavallaan kelle annetaan profilaktinen lääkitys ja niin edelleen. Ja erilaisia epidemiologisia selvityksiä on käynnissä, jotta voitaisiin tavallaan niin kuin selvittää, mistä tämä nyt tuli ja mitä sille voitaisiin tehdä. Meningokokki, ihan samalla tavalla kuin se A-hepatiittikin, niin lasketaan näihin lain määrittelemiin yleisvaarallisiin tartuntatauteihin. Eli jos sellaista kohtaa työssään, niin tartuntatauti-ilmoitus vaan THL:ään ja hoito on toki potilaalle ilmasta. Tuleeko jotain ihan polttavia kysymyksiä ennen kuin mennään eteenpäin syyhyyn? Ehkä mennään eteenpäin. Eli tämä kolmas ja viimeinen tauti tässä setissä on tosiaan syyhypunkin aiheuttama kutiseva ihottuma, jota on ihmisillä ja muutamilla muilla nisäkkäillä ja vähän eri punkkilajeja sitten siellä esiintyy, mitkä tätä sitten aiheuttaa. Tämä tarttuu ihmisestä toiseen, mutta se vaatii yleensä aika
läheisen kontaktin. Eli käytännössä se tarttuminen tapahtuu usein perheiden sisällä tai seksikumppanien välillä. Mutta sitten tämmöisiä niin kuin isompiakin epidemioita, esimerkiksi vanhusten hoitolaitoksissa, niin on sitten huomattu ja on tiettävästi myös vastaanottokeskuksissa jonkun verran esiintynyt. Ehkä teillä on niin kuin omakohtaisia kokemuksia sitten myös syyhyn hoidosta ihan viime ajoilta. Periaatteessa tämä ei tarvitse olla hirveän pitkäaikainen tämä kosketus, että syyhy pystyisi tarttumaan, mutta ei se ihan yhdestä kättelystä tartu. Että se täytyy kuitenkin, siinä täytyy olla joko tämmöistä niin kuin hyvin intensiivinen altistus, tai sitten täytyy niin kuin altistua sille pidemmän aikaa. Se syyhy sitten tässä niin kuin tartunnan saaneessa kehittyy aika niin kuin hitaasti. Se itämisaika tai itämisaika ja itämisaika, mutta se, että niitä oireita alkaa esiintyä, niin on yleensä noin kuukausi. Ja silloin, kun ihminen on kaikkein eniten oireinen ja kaikkein eniten kutkuttaa, niin silloin myös se tartuttaminen on suurinta. Se syyhyihottuma näyttää usein tältä. Mä en tiedä, miten hyvin se näkyy nyt teille sinne, mutta siinä on tällaista punapilkkusta, hyvin kuttisevaa ihottumaa. Usein nähdään ranteissa, sormien väleissä, genitaaleissa, kainaloissa, pakaraseuduissa. Ja siellä myös se kutina on sitten pahinta. Jos potilaalla on jostain syystä immuunipuutos, niin silloin nähdään myös niinku sellaista niinku laajempaa koko keholle levinnyttä sellaista karstasyyhyä, missä sitä iho irtoaa ihan tällaisena laattoina, ja se on sitten niinku raflaavamman näköinen. Sitä syyhyihottumasta niin kun voi koittaa joskus sitä punkkia aavistella sieltä iholta. Se on siis niin kun ihan äärimmäisen pieni, just näkyy niin paljaalle silmille, mutta se saattaa näkyä siellä ihossa sellaisena mustana pisteenä, minne se on tavallaan käpertynyt sen jälkeen, kun se on tehnyt sen käytävän siihen ihoon. Jos haluaa ihan varmistua siitä diagnoosista, niin sen punkin voi koittaa kaivaa sieltä mikroskoopilla nähtäväksi. Ihotautilääkärit sanoo usein, että sit kun sen näkee siellä mikroskoopin alla, niin itseäkin alkaa vähän kutittaa. Mutta sitten toki niin kuin muutkin taudit voi aiheuttaa vähän samannäköisiä ihottumia, että ne on hyvä pitää sitten toisaalta niin kuin kaikki ei välttämättä ole syyhyy, mutta sitten taas toisaalta, jos potilaalla on joku tällainen ärsytyseksemä, mitä hoidetaan erilaisia kortisonivoiteilla viikkokaupalla, ja sitten se ei vaan parane eikä parane, niin sitten kannattaa miettiä, että voisiko se olla esimerkiksi syyhyy. Syyhyn hoito on permetriinivoide, jota myydään apteekissa ihan ilmankin reseptiä, ja sitä levitetään ihan niin kuin koko keholle kasvoja lukuun ottamatta, koska ihmisillä siis se syyhypunkki ei koskaan mene kasvoihin. Yleensä yksi hoitokerta riittää, mutta se voidaan joutua sitten joskus toistaakin. Syyhyn hoidolle on sitten vaihtoehto ivermektiini, joka on suun kautta tablettina otettava lääke. Se on erityislupa valmisteena kyllä saatavilla, mutta vaatii sitten reseptin. Ja jos tämän syyhyn komplikaationa esiintyy bakteeri-infektioita, ne toki hoidetaan sitten, ja kutinaa voi hoitaa esimerkiksi kortisonivoiteella tai antihistamiinilla. Jos syyhypunkki todetaan jollain perheenjäsenellä, niin koko perhe hoidetaan, ei pelkästään sitä, jolla kutisee, sen takia, koska se kuitenkin saattaa aika herkästi levitä. Vaatteet ja vuodenvaatteet, samalla kun se syyhy hoidetaan, niin viedään joko kylmään tai kuumaan, niin ne punkit kuolee sieltä. Jos on tällainen laitosepidemia, niin eka kartoitetaan huolellisesti, että kellä kaikilla oireita on. Hoidetaan ainakin sen indeksipotilaan huonetoverit, kaikki joilla on ollut ihokontakti siihen potilaaseen, mutta sitten jos huomataan, että sitä on vähän joka osastolla ja joka huoneessa, niin silloin saatetaan joutua siihen, että joudutaan hoitaa kaikki potilaat ja koko henkilökunta plus miinus perheenjäsenet. Ja nimenomaan tämmöisissä hankalammissa epidemioissa, niin voidaan ottaa sellainen vähän niin kuin aggressiivisempi hoitolinja, että ei annetakaan vain yhtä hoitokertaa, vaan annetaan kaksi, ja sitten hoidetaan vaikka sekä tämä permetriinivoiteilla että sitten ivermektiinilla. Kosketuseristys on aiheen, ja näissä epidemiatapauksissa hyvä sitten tehdä myös taas jälkitarkastukset, että on varmasti hoidettu.
syhnyt ei ole mikään tällainen ilmoitettava tauti eikä yleisvaarallinen tauti, mutta jos hoidossa on ollut joku syyhypotilas tai vastaanottokeskuksessa on ollut syyhypotilas ja hän siirtyy vaikka toiseen vastaanottokeskukseen, niin sitten on ihan kohteliasta kyllä sitten sanoa sinne uuteen paikkaan. Hoitohenkilökunnalla syyhy voi olla ammattitauti. Eli jos ajatellaan, että tällaista niin kuin hoitopaikka-altistuksesta joku työntekijä on saanut syyhyn, niin se kannattaa tutkia työterveyshuollossa ja siitä tehdään sitten, anteeksi, tartuntatauti-ilmoitus on väärin, mutta siitä tehdään siis niin kuin ammattitauti-ilmoitus ja sitten e-lausunto. Puheenjohtaja määrittelee, onko meillä aikaa vielä kysymyksille, mutta jos kiinnostaa, niin näistä oikeastaan kaikista kolmesta taudista on jossain määrin niin kuin materiaali THL nettisivuilla. Meillä on hepatiitti A:han ja meningokokki näiden tapausten selvittämiseen ja hoitamiseen on tällaiset toimintaohjeet olemassa. Syyhystä hoitolaitoksessa on julkaistu katsausartikkeli ja näistä puhutaan myös tässä Kuntaliiton kustantamassa kirjassa. Mulla ei näistä asioista muuten enempää. Kiitos vaan. Kiitoksia, Topi. Siinä tuli oikein tiivis paketti, viruksia, bakteereita ja alkueläimiä, kaikki samassa. Varmaan pari pientä kysymystä ehditään vielä, niin kun lähdetään kahville. Ole hyvä. Joo. Hei, mä työkseni on tuolla TYKSin mikrobiologian laboratoriossa ja jonkun verran sitten noita syyhypunkkinäytteitä tulee skoopattua kanssa. Ja mun täytyy sanoa, että sit jos on negatiivinen se mikroskopia, niin ei voi kyllä päätellä siitä, että ei voisi olla syyhy. Et musta sitä on sen verran hankala saada sieltä kiinni, että meille kommentoidaan aina, että se negatiivinen tulos ei pois sulje. Että en mä ole koskaan itse asiassa sitä punkkia löytänyt niistä näytteistä, vaikka sitten usein niin kuin tietojen perusteella on ollut sitten syytä epäillä, mitä sinne hoitopaikkaan on ollut yhteydessä. Että ei kannata siihen niin kuin tuudittautua, että jos on negatiivisen, että ei voisi olla. Valitettavasti se on kyllä sen verran hankala. Joo, se on hyvä tarkennus ja tietenkään sitä niin kuin mikroskopian mahdollisuutta ei aina vaan ole. Oliko muita kysymyksiä, kommentteja? Syyhypunkki. Mä en muista sitä niin kuin tarkkaa päivän lukua. Ei se siis niin kuin, ei se niin kuin mun mielestä. No, mä en sano tuohon mitään. Mä en ole varma, mutta siis se kyllä periaatteessa vaatii niin kuin eläkseen ja viihtyäkseen, se vaatii sen niin kuin ihmisen, missä se asuu. Et kyllä. Mut sen takia just kuitenkin sen verran pitkä kuitenkin voi olla se aika, minkä se voi tarttua ihan esimerkiksi niistä lakanoista, että just sen takia on ne varotoimet, että ne täytyy joko käyttää riittävän kuumassa tai sitten kunnon pakkasessa. Siellä oli vielä siellä ylhäällä. Oli pari viikkoa sitten tuossa alaikäisten turvapaikanhakijoiden asumistukiasunnosta. Ne kaikki henkilökuntaa ja kaikki tulivat tosi hysteerisiksi sitä, että monille tuolle asukkaille, alaikäisiä hakijoille, ne on 16-17 sellaisia afgaanipoikia suurin osa. Niillä alkoi kutina suurin osalle, ne huoneet on vieressä ja kaikki vieraille toisessa huoneessa, ne on koko ajan niin kuin kontaktissa. Ja kaikki valitti kutinansa, että sen oireiden perusteella katsotin, se on syy ja annettiin sitä niksvoide monille. Ja sitten henkilökunnalle alkoi kutina ja ne soitti työterveyshuollon. Ja että sitten ne ei välttämättä päässyt vastaanotolle, kun sanottiin vaan, että käyttäkää sitä niksvoidetta. Mutta ei diagnosoitu kenellekään, että sitten kaikki vaatet ja kaikki ottiin pois sieltä ja siellä oli ihan kaos. Ne on uusi henkilökuntaohjaajia, ne tuli ihan hysteerisiksi sitä, että nyt ne perhejäsenet myös pitäisi hoitaa kotona. Ne lapsia ja siskoja piti tulla vierailemassa, ne soiti kotona, alkaa tulkaa vierailemaan ja se oli tosi kaosmaista siellä, kun mä kävin. Siis niin kuin, mä kävin 2 kertaa viikossa siellä hoitamassa niitä asiakkaita. Ja tämä aikamoinen niin teki semmoista niin hysteriaa siellä. Mutta sitten ne kysyivät, että pitäisikö niin aloittaa, vaikka ei ole kutina, pitäisikö aloittaa sitä hoitoa. Kun ne oli ihan pelko sitä, että nyt alkaa myös leviä muualle kotona, myös perhejäsenille, jos ne ei käytä sitä. Mitä sä sanot, pitäisikö aloittaa, vaikka ei ole oireita sitä hoitoa vai?
Se kutina on tietysti vähän sellainen oire, että just jos tiedetään, että jossain on ollut syy epidemia, sitten rupeaa oikein silleen kuulostelemaan, että onko mulla nyt kutinaa vai eikö mulla ole kutinaa, niin kyllä sitä niin kuin saattaa niin kuin tuntea, ja sitten saattaa tulla helposti siis semmoinen, että se aiheuttaa vähän tällaista paniikkiä sitten siellä hoitopaikassa. Toki niin kuin siis ideaalisti pitäisi pyrkiä siihen, että sen syyhyn niin kuin toteaa terveydenhuollon ammattilainen ennen kuin lähdetään hoitamaan, mutta just tavallaan jos tiedetään, että on laaja epidemia jossain, niin silloin se voi olla ihan perusteltua kyllä niin kuin hoitaa tavallaan ilman sitä niin kuin tarkkaa diagnoosiakin. Jos tiedetään, että jollain on ollut tai niin kuin useilla ihmisillä on ollut syyhyä, ja sitten jos sulla on selvästi kutina, niin en mä sanoisi, että se väärin on. Kiitoksia. Eiköhän sitten lähetä kahville ja puolelta. Ja siinä oli yksi nopea kysymys vielä. Kuinka paljon on se lämpö, kuuma tai kylmä, että missä ne kuolee? Hirveän vaikeita kysymyksiä. Mä sain onneksi apua täältä. Loistava fasilitaattori. 60 astetta 20 minuutin ajan. No niin, puolelta jatketaan sitten.